What up, tänään mennään 4 tunnin tehokkailla power-unilla. Ei näkynyt nukkumattiin yöllä, saatana. En tiedä missä se oli, ei näkynyt eikä kuulunut. Kuka meillä on studiolla tänään? Zay, how you doing? Siinä on vähän hardimmin se jammuhomma. Siinä pitää vähän hakea enemmän. Joo. Se eka, niin se on enemmän just sitä omaa meininkiä. Miten mä siä pelätä, ei puhuta vaan tehän tää. Kiusoja takana jaloissa Timberlandit. Paska on kuuma ja paskuu ku himmeä partti. Me tehdään juttu mistä pidetään. Laaditaan omat säännöt ja päätetään kaikesta siitä täällä. Kaksin käsin kiinni pidetään. Ja vaikka ne koittaa, ei ne pysty samaan mitenkään ikinä. Hell yeah. Pistää sessio tosta noin rekki valmiiksi, valmiuteen. Rekki valmiuteen, joo. Zay, what up? Nyt rekataan vähän omalla logolla. Ja sillä ei mitään ihmeellistä. Tälleen. Ruvetaan rekkaa, mä vedän taas isoa huikkaa. Väljähtynyt. On kyllä aika vitun väljähtynyt. Aina vaan väljähtynyt. Ikinä ei oo pressi. Ajat on kovat. Ei kyllä yhtään kuplaa taas. Kuplat on mennyt. Joo, ne on mennyt taas ihan. Saaks tota omaa ääntä pois? Mitä? Saaks tota omaa ääntä hiljemmalle? Hiljemmalle, joo. Menee vähän sekaisin siitä, kun kuulee. Moni sanoo, take money, make money, mun korva mikä ei oo sielu myynnin arvosta. Tervetuloa se labyrinttiin, pari hullu movie, pari vinkkiä aina messis kuuli se hullu kikki. Rupee lämmöt nousee. Sitä hyvä hiitteri, kokataan. En mä tiedä, pitäisikö tuohon heittää vaan tuplat. Niin, tuohon kyllä noin menee ihan. Hyviä, noin menee noin vielä. Niin menee, ihan ok. Mennään mä tsekkaan yhden kohan, oliks tää jotain naksumista. Kuunnellaan vielä toi versi, niin tota, jos se heittäis tuplaa. Pitäisikö se kuunnella kajareista, että se saa joo. Se niinku kunnon fiilikseen, että vai jos sinne ei palle, niin sit se tehdään kokonaan uusiksi. Kun meillä on hallus tää peli, kasin on laajussi nolla, kaikista kovin on get it. Vähän muuttu toi loppu, mutta se saattaa olla, että se oli ihan smoothie. Ykkösen purkki. Joo, kuunnellaan se kerran. Ootas. Vittu kun tää tota... Here in the building. Joo, sit tässä aina kun tää reikki on, se ei niinku... Se ei ota tätä volumea, vaikka se... Se ei niinku tää fader ei silloin toimi jostain syystä, kun tässä on tää reikki. Okei. Okay. Mä en tiedä miksi. Pipo syvällä pääs ja yhä kynä on terävä. Se on ykkösen purkkiin solidisti. Joo, sitten tota... Tehdään sinne niitä väli... Välijuttui... Ani jotain korostuus. Joo. Tai niinku siellä on niitä tyhjiä, varsinkin sinne loppuun. Eikö joo, niin olikin jo. Moni sanoo, take money, make money. I do not change, I be me. Mikä homma? Nyt on rekattu. Eka tracki. Purnukas. Pikku kuunteludemo siitä. Vielä otetaan ja sitten ruvetaan rekkaa Jamsterin trackia fiittiä vielä. Ja saadaan sekin sitten purnukkaa. Purnukkaista hyvä. Kyllä, toivottavasti menisi ykköseen purkkiin. Saa nähdä. Ei voi tietää. Sen verran joutui rykiä tossa, että huhhuh. Tuli hyvää shitti. Laita vittuun se kamera. Voidaan. Pitäis laittaa vielä yksi purkki. Sillä et jammu on tyytyväinen. Saanut nää. Katsotaan miten tää menee. Laitaan purkkiista hyvä. Ei tää voi loppua nää. Kila. Ihmiset on monsa kuplassa silti palo. Tässä vastavirta tää ei raha kilpa. Tarpeeks aina rauhaa niin paperit vaan paskaa aiheena. Noniin, kaksi trackia takana. Meikä lapsuuden homeboy Zay tuli mestoille ja nyt väännetään diilit haltuun ja ruvetaan hommia, ruvetaan grindaa. Kyllä. Tekee sitä hyvä. Todellakin. Let's fucking do it. Ei muuta kuin nimeä paperiin ja ruvetaan rokkaa.
ottakaa se haltuun kaikki kanavat, mitä löytyy. Ja tota, kyllä se alee tänä vuonna vielä dropata trackia. Ja ensi vuonna tota, ensi vuonna vasta alkaa tulee ihan varmasti. Eikä mitään paskaa. Ruvetaan vääntää sitä hyvää. Unohdetaan se pili paljon. Muistakaa tilaa meidän kanava. Kyllä te tiedätte, mikä on homman nimi. Ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos. Let's fucking do it. 890 baby. Woo! Kyllä.